We asked people from the Finnish right-wing Facebook groups to submit questions to the left-wingers who organised a demonstration against tax avoidance and evasion called Contain Tax Havens. Keep in mind, all the questions were submitted by Facebook users. We chose the most popular ones. Do working class people avoid taxes when they buy alcohol from Estonia, where it's cheaper? Se on pikkasen eri leveliä kuin nämä Panama-paperit. Se ero on mun mielestä se, että siihen köyhien viinaralliin puututaan. Siihen ollaan koko ajan säätämässä lakia, koko ajan rajoittamassa sitä kuinka paljon pystyy ja se nähdään ongelmana, kansantaloudellisena, kansanterveydellisenä ongelmana. Se on mun mielestä vähän pienempi paha, varmasti kiertää joo, mutta onko se semmoinen summa, mikä oikeasti on pois jostain kansanterveydestä esimerkiksi, se on asia erikseen? No ei todellakaan. Siis meilläkin on häät tulossa, ei meillä ole varaa ostaa Alkosta viinaa. Ei kyllä, kun miettii noita veroparatiiseja, niin ei todellakaan. Tää on ihan pientä, mitä me tehdään. Totta kai kiertää tietyllä tavalla. Siinä on vähän samasta kyse kuin tässä verosuunnittelussa käytännössä. Eli se on laillista, jos ne ei tuo laittomia suuria määriä maahan. Onhan se veronkiertoa, jos ne vartavasten menee Tallinnaan hakemaan sitä viinaa, niin kyllähän se on veronkiertoa. Se vähän riippuu, että mistä katsotaan, että niin Suomen alkoholipolitiikka on sitä mitä on, niin että pitäisikö sitten olla niin helvetin niin kuin rikas, että pystyy niin ostaa sitä viinaa. No, tässä tullaan taas kysymykseen lainsäädännöstä. Kaikki hallitaan lainsäädännöllä, että on tekopyhää puhua tämmöistä, jos kokoomuslaiset haluaa itselleen niin kuin veronkiertoa ja verohelpotuksia. Virosta on laillista tuoda viinaa, veroparatiisin käyttäminen ei ole laillista. Mutta siihen niin voitaisiin lainsäädännöllä puuttua, jos haluttaisiin. No tietenkin sitä voi tarkastella näinkin, mutta se on aika pieni ongelma verrattuna siihen, mitä nuo suuryritykset tekee. Että siinä on vähän silleen, puhutaan eri mittakaavan ongelmista. Että ei se välttämättä se Viron viinarallikaan mikään hirveän hyvä ilmiö ole. Ja siinä on ihan silleen niin hyvä hetki tarkastella Suomen alkoholipolitiikkaa ja alkoholiverotusta. Mutta se on ihan eri koko luokan ongelma kuin se, että nuo suuryritykset siellä Sipilät ja Bernerit ja muut kiertää veroa. Isn't aggressive tax planning and even direct tax evasion caused by over-aggressive taxation? Eliittihän haluaa rikastua ja se taas ei ole kansantaloudelle hyväksi, vaan resurssien jakaminen ja veroprogressio on todistetusti luonut niin kuin Suomesta, Ruotsista, Tanskasta maailman tehokkaimmat talousalueet, mitkä on monta kertaa nyt vertailussa todistettu. Meillä on kahdenlaista verotusta. On normaali duunarin verotus, joka kaikki ne välillinen veronne on 60%, ja sitten on suuren pääoman verotus, joka on käytännössä 0, koska se voi jää säätiöön ja hoitaa veroparatiisien kautta. Siinä vaiheessa, jos sitä maksimiverot maksetaan, niin maksetaan vähän yli 20%. Eli pääoman verotus on 1/3 siitä, mikä on tavan duunarin verotus. Jos ei 20% pysty maksamaan, niin 1 000 000 tulosta, miten mie pysty 100 000 tulosta maksamaan 60? No se vähän on niin ja näin, että jos sulla ei riitä se 20 miljoonaa, mikä sulle jää sen jälkeen kun verot on otettu, niin ehkä se sit on liikaa se. Mitä nyt on tullut nämä Panama-paperit ja kaikki, niin ongelmahan nimenomaan selvästi se, että niitä veroja maksetaan liian vähän, eikä toisinpäin. Ja sitten tietysti ei voi puhua yleisesti niin kuin veroista, niin kuin se olisi joku vaan niin kuin asia sillä tavalla, että esimerkiksi joku pienyrittäjä, että sen tulisi maksaa yhtä paljon veroa kuin vaikka tällaiset suurpääomaomistajat. Eihän niin kuin sitä voi asetella oikeastaan kysymys tolle, että on tällaista harhaanjohtavaa oikeistolaisten retoriikkaa, mitä tässä nyt yritetään hämätä meitä. Ei voi sanoa, että rikokset on seurausta laeista, vaan kyllä laeilla nimenomaan yritetään vähentää rikoksia. Meillähän on tavallaan tehty helpoksi tällainen aggressiivinen verosuunnittelu. Se on ainoastaan sillä tavalla seurausta. Meidän siis pitää tiukentaa lakeja, jotta tällainen verosuunnittelu ei ole mahdollista. Siis laillahan on aina henki ja kirjain, eikö niin? Lait ei toimi, jos on helppo toimia vastoin kuin ne on tarkoitettu. Meillä on säädetty verot sitä varten, että maksetaan, mutta sitten ne lait on säädetty niin löperöiksi, että on helppo kiertää veroja. What? Eli jos ihmiset kiertää aggressiivisesti veroja, niin eikö se ole sitten, mitä se oli, aggressiivista, että kiertää ne niin aggressiivisesti? Joo, ei todellakaan. Mä maksan mun pienestä liksasta mielelläni veroja tänne Suomeen. Ja mä maksan about 19% veroja mun pienestä liksasta. Et ei niinku rikkaat saatana, niillä olisi oikeasti varaa maksaa niitä veroja tänne Suomeen, että ei, niin. Luuletteko te, että ne ei kiertäisi niitä veroja, vaikka verotus olisi niinku matalampi? Todellakin ne kiertäisi niitä veroja, vaikka se verotus olisi matalampi. Se, ketä pystyy sen tekemään, ne haluaa tehdä enemmän rahaa, niin jos ne voi tehdä enemmän rahaa kiertämällä veroja, niin kai ne nyt kiertää niitä veroja silloin. Ei ole.
Siellä ei ole väliä, että mikä on jonkun maan verotaso. Aina se on enemmän kuin 0. Oli maa mikä tahansa, oli verojärjestelmä mikä tahansa länsimaissa, teollistuneissa länsimaissa, niin aina pyritään siitäkin kiertämään veroa Caymansaareihin. Oli sitten Suomessa, Jenkeissä, Britit, mikä ikinä. Aina halutaan kiertää se, koska 0 on aina parempi kuin 10, 15, 30, mitä ikinä. Käsittääkseni siis Suomessa ei edes ole poikkeuksellisen paljon veronkiertoa. Se on samaa tasoa kuin muuallakin. Et siis tää on siinä mielessä mielenkiintoinen niin kun asia lähtee liikkeelle, koska ahneuksissaan ihmiset kiertää veroja vaikka mikä se prosentti olisi. Ei se ole välttämättä ahneutta, vaan se on, että jos kaikki muut kilpailijat kiertää veroja, niin silloin sun on pakko kilpailla, että sä et ole kilpailukykyinen. Sen takia sen sijaan, että me luotaan ihmisen omaan tavallaan moraaliin, mikä sitten heikentää niiden kykyä toimia niin kilpailussa, niin pitää säätää yhteiset pelisäännöt lainsäädännöllisellä tasolla, joka varmistaa, että kukaan ei joudu tähän tilanteeseen, jossa ne joutuu kiertämään veroja, että ne pysyy sitten kelkassa mukana. Which is more important, reforming the tax system or making the job markets more flexible? Ehdottomasti ei joustoja, sillä pohjoismainen malli lähtee siitä, että yleistä elintasoa niin kun nostetaan, niin silloin koko talous lähtee pyörimään, sillä markkinatalous saa kuluttajia ja kapitalismihan ei ole markkinataloutta, vaan kapitalismi on rahan kertymistä pienelle promille-eliitille. Ja nyt on tapahtumassa kertyminen eikä talousalueen niin kuin avartuminen eikä elintaso nousee. No mä oon sitä mieltä, että verotusta pitäisi uudistaa. Pääomavero samalle tasolle kuin tulovero, enemmän progressiota sillä, että on aidosti progressiivinen tulo- ja pääomaverotus. Sen lisäksi pitäisi pohtia sitä, että millä tavalla me esimerkiksi suhtaudutaan tähän varallisuusveroon, että jos rahat on loppu, niin minkä takia me sitten annetaan ihmisten olla maksamatta veroa varallisuudesta, mutta silti esimerkiksi halutaan korottaa alvia. Niin siis kyllä mä oon ihan verotuksen uudistamisen puolella. Ehdottomasti verotusta kuuluu uudistaa, mutta niin kuin joustot työmarkkinoilla, siitä mä halusin kuulla vähän enemmän, että mistä sillä tarkoitettiin, koska on siinäkin niin kuin paljon pointteja siinä määrin, mitä voi toteuttaa ja mikä on järkevää. Niin kuin totta kai verotusta kuuluu uudistaa. Why does the left accept violence while moralizing others for having the most far-fetched links to acts of violence? No, ensinnäkin sopisi kysyä, että mitä se vasemmistolainen väkivalta Suomessa on, että onko sellaista ollut edes niin kuin viime vuosina hirveästi esille. Nämä niin kuin oikeistolaiset yrittää laittaa esimerkiksi ilkivallan teon niin kuin samalla viivalla tällaisesta äärioikeistolaisten esimerkiksi harjoittamaan ihan suoraan ihmisiä, jopa lapsiin kohdistuvaa väkivallan tai väkivallan yritysten kanssa. Eli milloin Suomessa viime vuosina olisi esimerkkejä, että vasemmistolaiset olisi mielenosoituksissa käynyt jonkun kimppuun. Sellaisia joo, enemmänkin on hajotettu esimerkiksi ikkunoja ja tällaisia, mikä tietysti nyt on kapitalistilla pahempi kuin se, että hakataan ihmisiä, koska ihmistä hakataan, niin se ei tuota vahinkoa pääomalle. Joo, että mitä helvettiä. Mä haluaisin kuulla sitä vasemmistolaista väkivaltaa, mistä tässä on kyse, koska selvästi tämä on viittaus siihen Li Anderssonin muka heittämään heittoon, mitä hän ei edes heittänyt. Jos katsoo sen YouTube-video esimerkiksi, mikä on olemassa, niin tää on taas tätä. En ole kyllä eläessäni nähnyt mitään semmoista tämän tyyppistä mielenostusta, jossa kukaan tyyppi olisi puhumassa ja sanotaan, että nyt mennään hakkaamaan ihmisiä! Ei vasemmistolaiset ole väkivaltaisia, nehän on hippejä ja sivareita kaikki. Do you agree there will always be people who want to benefit by the expense of others? Joo, varmasti näin on, mutta meille sitä varten on siis olemassa lait ja lain valvonta, että kun lailla on jotain tarkoitettu, että yhteiskunta toimii jollain tavalla, niin niitä on sitten myös valvottava. Meillä on tällä hetkellä säädetty lait niin löperösti, että se veronkierto on helppoa. Ja joku hyötyminen on niin kuin pienimuotoista, mutta jos puhutaan nyt näistä miljardeista, jotka siirretään veroparatiiseihin, niin siinä ei ole enää kyse pienestä, vaan todella suurista vahingoista meidän yhteiskunnalle. Eli lait on säädettävä niin, että se ei ole helppoa tai mahdollista. Varmasti, mutta mun mielestä se niinku pääsee oikeuksiinsa tai niinku siihen, että ei ole oikeuksia tai kapitalismi alla, koska kapitalismi kannustaa ihmisiä käyttäytymään ja ajattelee sillä tavalla. Jo, se paine on tosi kova jo pienestä se kouluissa yhteiskunnan puolesta. Me kasvatetaan ajattelemaan tosi ahneesti ja tälleen. Mä uskon, että sosialistisen järjestelmän sisällä se olisi niinkään suuri ongelma ja varmasti asiat pystyy järjestämään silti muutenkin kuin esimerkiksi tälleen kuin nyt. Ihan saletisti. Aina on. Joka ainu haluaa hyötyä muihin tekemisistä. Ja siis mehän eletään paratiisissa.
Siis on näitä erilaisia utopioita, joissa niin kuin esimerkiksi Moorella oli utopia, jossa lapset tekee työt, aikuiset elää vapaana. Myönnetään utopiassa, jossa köyhät tekee työt ja kapitalistit vettää tuloksen. Eli tämä on joillekin ihmisille tämä on utopia, muille se on helvetti. What is so bad about Finnish people also having the right to identity politics? Saahan niillä olla identiteettipolitiikkaa niin kauan kuin se ei ole pois muilta. Kyllä ihminen saa olla ylpeä siitä, mitä on niin kauan kuin se ei tarkoita sitä, että mennään sortamaan muita sen perusteella, mitä ne on. Eikö suomalaisista ole eikö suomalaiset koe, että niiden oma identiteetti olisi esimerkiksi turvas Suomessa, tai jos ei ole, niin onko se todella syy esimerkiksi islamistiset liikkeet vai enemmänkin tämä niinku amerikkalaisten tuoma länsimainen kulttuuri ja Euroopan unioni tuoma tämä länsimainen ja eurooppalainen identiteetti ja kaikki. Mun mielestä se enemmän niinku uhkaa meidän suomalaista identiteettiä kuin vaikkapa maahanmuuttaa. Että meidän niinku pitää tietysti olla heikomman puolelle. Ja Suomessahan niinku suomalaiset nyt ei tietenkään ole vähemmistö omassa maassaan. Me ei olla sorrettu väkijoukkoa omassa maassamme verrattuna esimerkiksi näihin niinku maahanmuuttajiin, jotka tulee tänne ja tarvitsee meidän apua. What is the Laffer curve? Lafferin käyrä on semmonen, että jos verottaa X määrä liikaa, niin silloin yhtäkkiä ei saakaan enää verotuloja. Ja se on siinä mielessä tosi nokkela retorinen keino, että aina me ollaan just siinä kohtaa Lafferin käyrää, että me verotetaan niin paljon, että me ei saada enää optimaalista verotuloja. Ei ole koskaan sillä lailla, että me oltaisiin esimerkiksi verottamassa liian vähän potentiaalisista verotuloista. Why is demonstrating a method you use? No en mä tiedä, onko se mikään keino, koska eihän nämä mihinkään vaikuta, mutta niin näytetään ainakin se, että me ei hyväksytä tätä näin meininkiä. Mä uskon, että kyllä joukossa on voimaa ja että kun on tarpeeksi ihmisiä kerääntyy jotain asiaa osoittamaan mieltä tai sitä, niin sitten se voimistuu. Kyllä tyhmää olisi, jos ei osoittaisi mieltä. Kyllä sillä jotain saa aikaan kuitenkin. On tällainen oikeus vielä kuin mielenosoittaminen, niin siitä kannattaa pitää kiinni vielä ainakin kun voi niin kuin ihan lainkin puitteissa. Ja täällä tapaa samahenkisiä ihmisiä pystyy järjestäytymään ja näkymään ja tuomaan vähän sanomaa esille. Ja sitten kun ihmisiä on tarpeeksi, niin se on huomattu, että tällaisilla joukkoliikkeillä pystytään myös asettamaan niin suurta painetta, että hallituskin joutuu ottaa se huomioon. Niin kuin nyt esimerkiksi viime vuonna hallitus joutui perääntymään joukkoliikkeiden aiheuttaman paineen takia muutamista kysymyksistä. Why are individuals punished harshly for accomplishments achieved by their own will, abilities and skills? Tässä on niinku erikoisia oletuksia. Toi kysymys olettaa sen, että jotenkin lisäarvo tai koko ylipäänsä arvo yhteiskunnassa olisi sankariyksilöiden luomaa ja sitten joku tyyppi tulee ulkopuolelta takavarikoimaan sen pois. Sen sijaan, että arvo on yhteisöllisesti tuotettu, me tehdään duunia yhdessä, firma ei pärjää ilman työntekijöitä ja työntekijät ei pärjää ilman toisiaan, niin se on yhteisöllisesti, se on yhdessä tuotettua se kaikki bonus yhteiskuntaan, niin ei siinä kyllä nyt ketään rangaista, jos siitä sitten sen jälkeen demokraattisesti päätetään jollakin tavalla uudelleen siirtää niitä resursseja koulutukseen, terveydenhuoltoon, teiden kunnossapitoon, johonkin tämmöiseen. How would the left solve the issues of entrepreneurship and therefore job creation if the risks that the entrepreneur takes are not compensated enough and everything is evened out? Joo, siis nuo reunaehdot, jos nyt on niin se, että yrittäjän ottamasta riskistä ei saa parempaa korvausta ja kaikki tasapäistetään, niin ensinnäkin ne on mun mielestä huonot reunaehdot, eli siihen ei pidä suostua. Päinvastoin meidän pitää tukea, koska se on ihan totta, että yrittäjät luo työpaikkoja. Me tarvitaan tällä hetkellä mun mielestä ongelma on myöskin siinä, että meillä ei ole kotimaista ostovoimaa, koska me leikataan työntekijöiden palkoista ja sosiaalietuuksista ja niin edespäin, mikä totta kai vähentää heidän ostovoimaa ja sitä kautta vähentää niin kotimaista kysyntää. Se on yksi ongelma, mutta sen lisäksi mun mielestä yksi ongelma myöskin yrityslainsäädännössä on se, että me niputetaan suuryritykset ja pk-yritykset kaikki samaan. Ja se tarkoittaa sitä, että jos me sovelletaan sitä samaa lainsäädäntöä niihin kaikkiin, niin se asettaa pienyrittäjät todella epäreiluun asemaan, koska ei heillä ole esimerkiksi mahdollisuutta palkata kirjanpitäjiä ja niin edespäin. Eli toisin sanoen kaikki se yritysbyrokratian pyörittäminen on pois itse siitä niin kuin yritystoiminnasta ja siitä niin kuin sen tuloksen tekemisestä. Ja toisaalta mun mielestä on myöskin esimerkiksi se, että meidän pitäisi helpottaa ensimmäisen työntekijän palkkaamista, meidän pitäisi nostaa ALV-velvollisen tulon sitä niin kuin alarajaa korkeammaksi ja tehdä kaikkia tämmöisiä niin kuin
tämmöisiä tekoja, millä me pystyttäisiin oikeasti konkreettisesti helpottamaan nimenomaan pienyritysten tai pk-yritysten asemaa Suomessa, koska me tarvitaan niitä luomaan niitä työpaikkoja. Euroalue on perustettu nimenomaan veronkiertoa ja mafiaa varten. Se ei ole perustettu niin kuin omaa paikallista talousaluetta varten. Tämä on todistettu ja joka päivä tulee ilmeisemmäksi, että talous romahtaa, ellei jokainen maa palaa omaan valuuttaan. Perustulo. No, kyllähän nyt tässä halutaan, että ihmiset saa siitä riskistä, etenkin just keskittymällä niihin, jotka aloittaa firmassaan. Etenkin mikroyrittäjät, freelancerit, itsensä työllistäjät, pienyrittäjät, just näihin pitää kiinnittää huomiota, että missä määrin ne on ne, jotka oikeasti ottaa sen isoimman riskin. Eikä nämä suurten firmojen toimitusjohtajat, jolla on jo aika vankka asema, jota oikeastaan mikään ei voi enää horjuttaa, niin pitää keskittyä just näihin mikroyrittäjiin, jotka on oikeasti ehkä se porukka, joka kaikista eniten laittaa itsensä likoon nämä markkinoilla. Siinä kun puhutaan esimerkiksi yrittäjyyden riskeistä, niin se perustulo takaisi sen niin kuin tietyn foundationin silleen, että niin kuin on helpompaa lähteä. On se tietty niin kuin, perusta, niin kuin, tietty tukiverkosto siinä taustalla, koska tällä hetkellä se on tosi vaikeaa lähteä järjestämään pieniä yhden henkilön yrityksiä esimerkiksi. Kyllä me ollaan esitetty vaihtoehtoja nimenomaan pienyrittäjien niin kuin, ajatuksia ajatellen. Siis tässä nyt sotkettaa ensinnäkin yrittäjä ja kapitalisti. Yrittäjä on henkilö, joka ottaa riskin, eli hän perustaa yrityksen jonkun muun rahoilla. Kapitalisti on se, joka tekee sen tilin. Eli yrittäjä riski, totta kai siitä pitää korvaus antaa. Mutta tämä rahoitus pitäisi järjestää valtion rahoituksena, keskuspankkirahoituksena, jolloin kukaan hyvänsä voisi aloittaa yrityksen. Ja siinä vaiheessa, kun tulisi voitto, niin Korppikotka-rahasto ei veisi 90% tuottoa siitä, vaan yrittäjälle jäisi oikeasti sellaista, millä voi maksaa verojakin.